kraja vaikka tämmönen sankari, kun... Kaksi kertaa... 6x-. Se on ihan sama, mitä... Mitään muuta sinne laittaa. Vaikka tolleen joku eksponentti. No. Ja nyt siis kun toletetaan tätä kaavaa tässä, niin... Tuo on se potenssiin korotettu funktio, eli sisäfunktio siellä. Ja sitten sieltä integraalin sisältä täytyy löytyä sisäfunktion derivaatta. Tässä tapauksessa sisäfunktion derivaatta on 6. Minus 15 sen derivaatta on 0. 6x derivaatta 6. Ja nyt sitten täältä ei löydy 6, vaan siellä on pelkästään 2. Ja tässä tullaan sitten nyt siihen tarkkaan vaiheeseen, mikä vaatii vähän taktikointia ja kikkailua. Eli tuosta pitää oikeasti tuon kaavan mukaan pakko löytää se 6, muuten ei päästä eteenpäin. Niin, no miten me saadaan 2:sta 6 niin kertomalla? Eli kerrotaan se 2:3. Mutta tämähän ei tyypit ole mitenkään laillista hommaa. Eihän me voida yhtäkkiä jossakin laskussa tai... No varsinkaan laskussa, niin me ei voida yhtäkkiä vaan lähteä sinne lisäilemään asioita, kasvattaa 3-kertaiseksi jotakin. Eli meillä täytyy tasapainottaa. Jos me kerrottiin 3:lla, niin jos me heti kerrotaan vastapalloon sitä 1/3 luku kertaa käänteisluku. 1/3 kertaa 3, niin tämä kokonaisvaikutus on sama kuin 1:llä kertos. Ja nimenomaan kertomalla sitten kasvatetaan, koska nythän tässä käy niin, että tosta tulee se meille tarvittu 6, ja tarvitaan se 6 tohon sisäfunktion derivaatta. Integraalista saa heittää ulos ylimääräistä kertoja, eli sitten että no tämähän on kätevästi ylimääräinen kertoja. 1/3 siellä ulkopuolella, ja sitten sinne jää tämä loppulasku näin. No, tämä on... Kohta se katoaa. Joo, tämä on vielä vähän se vaiheessa tämä uusi läspäri, että kaikki ei toimi ihan niin kuin pitää. Mutta... Eli tosta jäi sitten ton määräkkäisen se 1/3 on tuonne ulkopuolelle. Turha vakio kertoja. Saa nakata integraalista aina ne kertojat siihen vastaukseen odottelemaan. Ja sitten tuohon jää se 6. Ja nyt siellä on just tämän tyyppinen tilanne. Sisäfunktio on 6x-15, n on 4, ja tuosta löytyy tuo 6, tuo sisäfunktion derivaatta. Sitten lähdetään tuon kaavan nojalla vaan myllyttää toi 1/3 jää sinne vastaukseen hengaille kertojaksi. Ja sitten sinne lähtee tulemaan siitä entisestä eksponentista 4:sta, 1/4+1. Otetaan nyt välivaiheita, että ei näitä nyt tarvitse yleensä kaikki näkee, että toi 5. Sitten se sisäfunktio semmoisenaan, 6x-5. Uusi eksponentti on entinen, eli 4+1. No. Sitten sievennetään, mitä pystytään. Eli 1/3 kertaa 1/5 ja tuonne tulee tietenkin 5 eksponentiksi. Ja tuostahan tulee yläkerrat keskenään, alakerrat keskenään, niin 1/15 anteeksi, laski aivan hänestä yhteen. Näin. Tämmöistä hommaa. Eli tuossa tuo alussa tuo 1/15, jos tämä nyt
lähdetään derivoimaan, niin tästä pitäisi tulla sitten se, mitä me sinne lisäätiin, sinne tästä pitäisi tulla 26x-15. Me osoitetaan noin lisäilyt tähän uudessa väliin vaiheessa, niin turhaan sotkee tuossa. Otetaanpa vielä päätelleen ja mysti tuo ala, kun mä turhaan lisäilin ne heti tuohon keulille. Tämä oli se lähtötilanne. No. Eli tuossa näkyy ne kikkailut ja nyt tosiaan jokainen voi tarkistaa, että jos tämä lähtee derivoimaan. 1/15 osa jää siihen vastaukseen. Heilumaan tarkistetaan vielä toi. Voidaan tässä. Derivoidaan tämä kaveri tästä. Noin. Eli 1/15 osa jää siihen alaukkuun, vakiokertoja, niin jää vastauksen kertoiksi derivoitaessa. Sitten tuolta heilattaa eksponentti 5. Sitten funktio itsessään 6x-15. Ja uusi eksponentti on pykälää pienempi 4. Ja sitten sisäfunktion derivaatta 6x-15 perään kertojaksi, eli tämä näin tänne. No se on -15, sen derivaatta on 0 ja 6x derivaatta on 6, tähän on muutaman kerran. Se veivattu, ja sitten tuo vakion C derivaatta on 0, eli sitten ei tarvitse välittää. Ja miten tässä nyt sitten käy, kun lähdetään seurentää tätä. Ja päässäkin on, mutta otetaan nyt vielä. Viisi kertaa yköstä, 5/15 osaa, eli 1/3 osaahan on toi sitten 5/15 osaa. Tässä kurssissa nämä murtoluvut on kultaakin kalliimmat. Ja sitten vielä 6 kertaa 1/3 osaa, 6/3 osaa, eli 2. Ja tuollehan ei voida mittaa, ja me voittaneet potenssiassa. Ensin pitäisi laskea niin kaikki 4 potenssia tuollaiselle lausekkeelle, niin ja kun me se on 6x-15 kertaa 6x-15 kertaa 6x-15 kertaa 6x-15, niin sitä nyt ei kannata lähteä tekemään. Mutta joo, tuli tismalleen sama, mistä lähdettiin liikenteeseen.